Kanavan Panimolla ollaan. Mun nimi on Jan Karstedt ja me täällä valmistetaan olutta, eli käytännössä panimotuotteita erilaisia. Oppisopimuskoulutuksessa yrittäjälle on todella merkityksellistä mun mielestä se, että saadaan niin kuin osaava, oikeanlainen, juuri sun tarpeisiin räätälöity työvoiman lisäys siihen yritykseen. Eli on sitten pienyritys niin kuin me tai isompi, niin sillä mahdollistetaan se, että jokainen tämmöinen, varsinkin pienemmät yritykset, niin ne on hyvin spesifisiä ne työtehtävät, mitä siellä tehdään, niin sitten tällä pystytään se osaaminen kohdistamaan suoraan siihen yrityksen tarpeeseen, mitä ollaan tekemässä. Tässä tapauksessa koulutusta ei suoraan ollut, niin kuin se räätälöitiin meille ihan suoraan se koulutus ja yhdistettiin oppilaitoksen puolesta sitten elintarvikealan perustutkintoon ja se oli meille verrattain helppo. Meidän yrityksen näkökulmasta meidän vastuut oli hoitaa, saada henkilö oppimaan ne asiat, mitä haluttiin, ja oppilaitos käytännössä vastasi siitä, puhutaanko nyt hytoaineista vai niiden hoitamisesta. Kolme parasta asiaa oppisopimuskoulutuksessa. Meidän firmalle varmaan niin se palkkatuen merkitys, niin sillä oli arvo. Se ei ole mikään kauhean iso ja isommille yrityksille se ei varmaan ole tärkein argumentti sillä, mutta me koettiin se tärkeäksi siinä kohtaa. Motivoitunut, sitoutunut työntekijä. Sitten jos katsotaan tulevaisuuteen, niin me nähdään tässä niin kuin erittäin paljon plussaa, että täällä on niin kuin pitkä jatkumo tällä asialla. Että me palkattiin suoraan oppisopimuskoulutuksen jälkeen vakituisella työsopimuksella työntekijä meille töihin. Meillä tosiaan meidän oppisopimusjuttu Panimolla huipentui siihen, että tämä oppisopimusopiskelija meillä, hänen yhtenä lopputyönään oli sitten valmistaa niin kuin yksi tuote Panimolle. Ja hän kehitti tämmöisen malttioluen, joka on turvesavustettu eili, eli on tämmöinen skottityylinen olut. Siitä saatiin hyvä onnistunut tuote. Tuote meni ensimmäistä kertaa tasan tarkkaan vuosi sitten myyntiin kauppoihin ja siitä on tullut tosi hyvää palautetta. Tuote on ollut meillä kohta vuoden myynnissä ja näyttää, että tehdään vaan lisää sitä. Että. Ja mä luulen, että meidän opiskelijoille tämä oli niin kuin ihan todella huikea juttu itselle kanssa sitten, että kansi vähän opiskella ja saa yhdessä työnantajan kanssa kehitettyä jotain uutta sitten, mikä taas tuottaa yritykselle myöskin liikevaihtoa lisää sitten, että mahdollistaa asioita eteenpäin.